Eli nyt aloitetaan. Kello on 12 ja lämpimästi tervetulleiksi toivotan teidät kaikki terveyspäivien osanottajat tänne terveysturvallisuusseminaariin. Tämähän on hieman sivutapahtuma, mutta koskee teitä kaikkia kuitenkin, jotka maakuntien toimintaa ja terveyden ja sosiaalipuolen asioita suunnittelette. Mun nimeni on Mika Salminen. Johdan tämän päivän aikana vähän tässä puhetta, mutta meillä on huomattavan painava paneeli täällä. Tänään tullaan puhumaan eri puolilta terveysturvallisuudesta, myös avataan, että mistä kyse on. Ja meillä on täällä ensin avaamassa asiaa osastopäällikkö Markku Tervahauta sosiaali- ja terveysministeriöstä hyvinvointi- ja palveluosastolta, joka avaa seminaarin. Sitten meillä on ulkomaanvieraita myös paikalla. Anders Tegnell, joka on statsepidemiologi, eli valtion epidemiologi, Folkhälsomyndigheten, ja hän kertoo vähän meille Ruotsin kokemuksia tällaisesta alueellisesta terveysjärjestelmän pyörittämisestä valmiuden suhteen. Meillä tulee paikalle myös Sebastian Jelm MMM:stä, kolmesta M:stä, kertomassa siitä, että miten on ajateltu tämä maataloussektorin, ruokaturvallisuuden, eläintautien yhteistyö toimivan terveyssektorin kanssa. Ja minäkin sitten puhun tässä välissä jotakin. Mutta nyt sitten sen enempää tätä alustamatta, niin pyytäisin Markku Tervahaudan aloittamaan seminaarin. Ja, joo, kiitos Mika ja hyvää puolta päivää kaikille ja hyvää Eurooppa-päivää, semmoinen tänään näkyy olevan. Mä otin tähän pohjustukseksi tämmöisen makronäkökulman, kun me tässä sitten asiantuntijoiden kautta mennään enemmän kuitenkin vähän tuonne mikrobiologian kentälle muun muassa, niin Suomessa valtioneuvosto on laatinut tämmöisen muutostekijäkartan tai määritellyt tämmöisiä isoja asioita, jotka liittyy megatrendityyppisesti ihan kansainväliseen politiikkaan. Me voidaan jokainen miettiä, minkälaisia ilmiöitä on nämä suurvaltojen johtajien nykyiset manööverit ja Eurooppa-päivää kun vietetään, niin myöskin EUn kehitys ja siinä tapahtuneet asiat vaikuttaa monella tavalla kansainvälisen yhteisön toimintaan ja aika paljon on puhetta siitä, että minkälaisia ilmiöitä suorassa tai välillisessä demokratiassa oikein on tapahtumassa ja niin edelleen. Toisaalta on näitä makrotaloudellisia näkökulmia, jossa kauppaa käydään ja näköjään myöskin ollaan valmiita uudelleen kauppasotiin ja niin edelleen. Suomen talouden kehitys on hyvin riippuvainen globaaleista ilmiöistä. Me puhutaan valtavan paljon digitalisaatiosta, työn murroksesta, tällaisista asioista, jotka mä käyttäisin tästä termiä, että meillä on vähän tällainen niin kuin tieteentekijät tuntee julkaisuharhadimisen käsitteen, niin nykyisin kun meillä on vahvaa somekulttuuria ja niin kuin myöskin yleinen media on aika paljon tällaisten katastrofityyppisten tai sensaatiohakusten ilmiöiden perässä, niin jotenkin se asia, joka ei tule sieltä sit näkyviin, niin on ehkä taipumus, että yhteiskunnassa ruvetaan pitämään niitä asioita jollain tavalla itsestäänselvyytenä. Ja haen tällä sitä, että vaikkapa nyt vesi- tai ruokaturvallisuus tai tartuntatautien ehkäisy, hoito, rokotusteemat, kaikki tällaiset ilmiöt, niin niistä on tullut tietyllä tavalla osaltaan niin kuin itsestäänselvyyksiä vaikkapa meidän kaltaisessa yhteiskunnassa. Ja silloin me ei enää niin kuin tunnisteta ja nähdä, että ne ilmiöt on niin kuin edelleen siellä olemassa. Tai sitten ikään kuin tämä niin kuin teknologia ja digihype, niin ei se ole tehnyt meistä ihmisistä eikä eläimistä eikä luonnosta niin kuin yhtään sen digitaalisempaa kuin ennenkään. Biologiset ilmiöt edelleen siellä niin kuin pohjana ja perustana ja meidän täytyisi muistaa niiden olemassaolo näissä kaiken näköisissä myllerryksissä, jotka tässä maailmassa on menossa.
sinänsä niin kuin moni asia on niin kuin eteenpäin vievä hyvä, se kasvattaa hyvinvointia ja terveyden edellytyksiä, ei siinä mitään, mutta mä ainakin itse jäin miettimään sitä niin kuin, kun näitä lueskelin, että minkälainen niin kuin vuorovaikutus noilla ilmiöillä on nimenomaan näihin niin kuin ehkä mikrobiologisiin terveysturvanäkökulmiin. Ja siellä seassahan jossain sitten on tossakin asiassa esimerkiksi tämä meidän maakunta- ja sote-muutos ja siihen liittyvä sitten toimintatapa, joka täytyy saada riittävän järjestyneeseen ja turvalliseen kuntoon, joka koskee zoonoosien, tartuntatautien, ruoka- ja vesiepidemioiden ilmentymiä, että me osataan toimia jatkossakin niissä tilanteissa. Ja se ei ole niin kuin itsestään selvää. Ja sen takia niin kuin on oikein mainiota, että esimerkiksi tämän tyyppinen seminaari on nyt sitten järjestetty, että me voidaan täällä vähän yhdessä tämän asian äärelle hetkeksi pysähtyä. Ehkä poliittinen päättäjäkään ei tänä päivänä niin herkästi muista niin kuin tällaisten ilmiöiden keskellä. Poliittisella päättäjällä on tämmöinen sanontakin, että asiat ovat niin kuin ne näyttävät olevan. Ja tässä maailmassa, jossa me puhutaan terveysturvallisuudesta, on niin paljon ilmiöitä, jotka eivät näy. Ja silloin se ei voi tarkoittaa sitä, että niitä ei sitten kyetä sen jälkeen enää niin kuin tunnistamaan ja toteamaan ja varautumaan niihin ilmiöihin. Ja sitten ehkä tässä vielä on semmoinen niin kuin yksi perusta on se, että kyllä luonto aina yllättää meidät. Kaikki toi luo myöskin niin kuin mikrobeille ihan uudenlaisen ekosysteemin, ihmisten liikkuvuuden, tavaroiden, elintarvikkeiden liikkuvuuden kautta. Ja sitten me toisaalta niin kuin tunnistetaan ja nähdään sekin, että meillä on antibioottiresistenssiä, meillä on paljon maailmassa alueita ja maita ihmisiä, jotka eivät saa asianmukaista hoitoa tai lääkkeitä näihin asioihin. Mikrobiologinen maailma ei sillä tavalla niin kuin noudata tullitarkastuksia ja rajoja kuin mitä ehkä jotkut muut ilmiöt. Mutta onneksi me voidaan kyllä hieman vaikuttaa siihen, että miten se asia eri puolilla maailmaa on, jolloin ei ole vähäpätöstä se, että mitä suomalainen ympäristöterveydenhuolto toimijoineen, kuinka se toimii, kuinka meidän tartuntatautien vastustamistyö ja hoitokonseptit on järjestetty. Niillä on merkitystä kuitenkin siihen, että miten se mikrobiologinen ekosysteemi asettautuu suomalaisessa yhteiskunnassa ja suomalaisten ihmisten keskellä. Et siinä mielessä niin meillä on kuitenkin niin kuin vaikutusmahdollisuuksia siihen, että miten se ilmenee tämä kysymys sitten eri puolilla. Ja sitten vielä ehkä yksi semmoinen, joka on niin kuin viranomaistoiminnassa tärkeä tiedostaa, että tähän ilmiöön liittyy niin kuin suuria riskejä valitettavasti terrorismin, sabotaasien tai aseina käyttämisen niin kuin kautta. Ne on vaan niin kuin asioita, jotka täytyy samalla tavalla valmius- ja varautumistyössä ottaa huomioon siinä, missä muutkin uhat, jotka koskee sitten konflikteja tai tahallista niin kuin tuhotyötä. Ja kaikkeen tämmöiseen täytyy tässä kokonaisuudessa niin kuin osata varautua. Oikeastaan niin kuin tällä makrosta mikroon pienellä avauksella tässä haluan saattaa meidät kaikki sitten kuuntelemaan tässä asiantuntijoiden puheenvuoroja. Kiitos. Kiitos paljon, Markku, nimenomaan tästä isosta kuvasta ja sen avaamisesta meille tähän tämän teeman ympärille. Nyt me ajateltiin niin, että otetaan nämä esitykset ensin ja sitten tavallaan varataan aikaa tuossa lopussa. Tullaan tuohon eteen sitten kaikki ja voidaan ottaa silloin kysymyksiä ja keskustelua. Ja nyt seuraavaksi niin mun on tarkoitus teille puhua Suomen terveysturvallisuudesta kansainvälisesti arvioituna.
ja mitä kannattaisi huomioida maakunta- ja sote-rakenteessa. Ja nyt heti teille tiedoksi, meillähän ei ole teille valmiita ratkaisuja. Tämä on tavallaan, tämän seminaarin tarkoitus on herättää keskustelua, koska meidän mielestä myös tämä toiminta-alue on semmoinen, niin kuin Markku toi esille, että se helposti tavallaan jää sellaiseksi, että tuntuu, että asiat on hoidossa, ja sitten pitäisi tavallaan miettiä, että kuinka sitten varmistetaan, että näin todellakin on. Jos nyt puhutaan koko tästä uudistuksesta, niin kyllähän yksi hyvin vahva tämmöinen teema sen ympärillä on se, että puhutaan yksilöstä, puhutaan asiakkaasta, puhutaan hänen palveluistaan, puhutaan siitä, miten parhaiten yksilö saa niitä tarvittavia palveluita tulevassa sote-maailmassa. Ja se on ihan oikein ja tavoiteltavissa oleva ja varmasti se iso asia muidenkin joukossa, joka uudistuksen kautta tulee voimaan. Mutta silti meillä on asioita, jotka ei tavallaan hoidu sen yksilön asiat korjaamalla. Ja tämä tarkoittaa siis väestön suojelun aspektia. Ja se ei ole pelkästään terveys- tai edes sosiaalisektorin asia. Se on itse asiassa huomattavasti laajempi kysymys. Siihen tulee mukaan maatalous, tulee ruokaturvallisuus, siihen tulee erilaiset tavallaan turvallisuusorganisaatiot, poliisi, rajavartiolaitos ja muut. Ja mä yritän nyt tämän esityksen puitteissa vähän avata sitä, että miten tätä asiaa on aikaisemmin ajateltu ja miten sitä on myös arvioitu. No, terveysuhkat tässä kontekstissa niin käsittää oikeastaan tarttuvia tauteja, ne käsittää muita tällaisia terveyteen vaikuttavia ilmiöitä, kuten vaikkapa saasteita, ilmaston ääriilmiöitä, kemikaalionnettomuuksia, pahimmassa tapauksessa ydinonnettomuuksia. Ja toinen asia, joka niihin liittyy, on se, että tässä ei puhuta pelkästään kansallisesta tavallaan tapahtumista, vaan se, mitä tapahtuu muissa maissa, voi heijastua siis myös Suomeen. Ja myös toisinpäin, se, mikä täällä tapahtuu, voi heijastua muihin maihin, jolloin tähän on rakennettu myös tämä kansainvälinen aspekti mukaan, eli maat, kun tekevät omia ratkaisujaan terveysturvallisuuden suhteen, niin pitää ottaa huomioon myös se kansainvälinen aspekti. Ja me ollaan joku aika sitten rakennettu tätä terveysturvallisuuden konseptia sillä tavalla, että tässä on nyt pyritty hyvin tiiviisti ja vähän tietysti pinnallisesti, mutta kuitenkin kattavasti yritetty kuvata siitä, että mistä on kysymys. Ja täällä on terveysuhkia ehkäiseviä osioita, toteutuneita haittoja korjaavia osioita ja sitten on järjestystä ja maanpuolustusta ja rajaturvallisuutta. Ja kaikki nämä asiat itse asiassa ja toiminnat vaikuttaa siihen, miten väestön terveys turvataan ulkoisilta uhilta, jota tämä teema oikeastaan käsittää. Hyvin pitkälle nämä ovat ihan normaaleja järjestelmän toimintoja, jossa siis yksilö on keskiössä, mutta sitten on myös sellaisia, jotka käsittää tavallaan väestön terveysturvan varmistamista. Tyypillisenä esimerkkinä se, että meillä on puhdasta vettä, turvaa sen, että meillä ei ole koko ajan patsakuralla. Se, että meillä on puhdasta ruokaa, huolehtii siitä, että salmonella ei leviä ja me ei sairastuta vakavasti. Se, että meillä on rokotusohjelma, huolehtii siitä, että ne taudit, jotka aikoinaan niittivät paljonkin eläimiä aikaisessa vaiheessa ihmisen elämässä, on käytännössä Suomesta hävitetty. Sitten on tämä kansainvälinen aspekti. Suomi ei elä umpiossa. Tämä on tämmöinen klassikkokuva, jota näkee aika paljon tässä yhteydessä, mutta kuvaa hyvin sitä. Tämä on jo oikeastaan vanha kuva vuodelta 2012. Sen jälkeen kansainväliset lentoyhteydet on lähes tuplaantunut. Eli voitte lisätä toisen mokoman noita viivoja tuonne kartalle. Ja kuka tahansa, joka on vaikka muutamia tällaisia nettiappeja katsonut, Flights Now tai muutamat vastaavat, niin sieltähän näkee, miten paljon näitä yhteyksiä on. Se tarkoittaa sitä, että se, mitä tapahtuu toisella puolella maailmaa, voi vaikuttaa meihin ihan seuraavan päivän aikana, muutaman tunnin sisällä.
No, tätä varten siis on myös kansainvälistä aktiviteettia. Suomi on itse asiassa ihan äskettäin arvioitu terveysturvallisuusjärjestelmän suhteen. Ja tämä tarkoittaa sitä, että on katsottu sekä sitä kansallista varautumista, kuinka täällä hoidetaan asiat itse omien rajojen sisällä niin sanotusti. Ja sitten toisaalta myös se, että miten voidaan varautua siihen, että ulkopuolelta tulee joku tilanne, taikka sitten itse asiassa meiltä tulisi joku tilanne, joka vaikuttaisi muihin. Ja tämä oli aika iso homma. Saattaa olla, että joku teistäkin siihen osallistui. Itse asiassa näin useampiakin, jotka osallistui tähän valmistautumiseen aika huomattavasti. Meillä kävi viime vuoden maaliskuussa kansainvälinen tiimi, jossa Anders itse asiassa oli vetäjä ja on tänään täällä puhumassa. Arvioi Suomen tilanteen poikkihallinnollisesti. Siinä oli muistaakseni 7 eri ministeriötä mukana. Noin 200 asiantuntijaa tosiaan teki 4 kuukautta töitä sen arvioinnin materiaalin kasaamiseksi. Sitten koko viikko kansainvälinen ryhmä oli täällä. Saatiin aika hyvät pisteet, joka on tietysti hyvä asia. Korjattavaakin löytyi, mutta jos katsotaan sitä, että mitä johtopäätöksiä esitettiin tästä kansainvälisestä arvioinnista, niin tässä on ne avainasiat. Nyt mä en aio lukea teille yksityiskohtaisesti näitä. Raportti on saatavilla. Tuosta löytyy linkkikin tähän varsinaiseen raporttiin, mutta pihvi on tässä. Kiteytettynä me totta kai esiteltiin tämän arviointivierailun aikana se, että Suomi käy läpi suurta muutosta sosiaali- ja terveysjärjestelmän palvelujärjestelmän toteuttamisessa. Ja jos tämä halutaan kiteyttää, niin tässä se asia on. Teillä on aika hyvä systeemi. Katsokaa, ettei uudistamisessa mene lapsi pesuveden mukana. Et ehkä tämä on tavallaan se lähtökohta, jota me teille tarjotaan keskustelupohjaksi. Ja tietysti sen ympärille täytyy rakentaa vähän enemmän taustaa, jotta tavallaan ymmärretään, että miksi näin nyt voisi itse asiassa käydä. Toivottavasti ei käy, mutta tietysti asiaa pitää vähän miettiä. No jos me puhutaan siitä, että miten tämä asia on tällä hetkellä järjestetty. Meillä on tällä hetkellä tietysti kuntien toimintaan perustuva terveydenhuoltojärjestelmä, sosiaalipuolen järjestelmä samalla tavalla. Koskee myös itse asiassa aika pitkälle ruokaturvallisuutta ja eläinterveyttä. Se on vähän toisella tavalla, mutta kunnat ovat olleet vastuussa tartuntatautien torjunnasta. Siellä on tartuntatautista vastaava lääkäri, joka on viranomaistoimija, jolla on siis lakiin perustuvia velvoitteita ja myös valtuuksia. Sen lisäksi meillä on aluetasolla sairaanhoitopiirit, jossa on myös osaamista ja samanlaista virkavastuuta tartuntatautista vastaavat lääkärit. Ja meillä on aluehallintovirasto, jolla on oma roolinsa. Meillä on ervoissa sitten erityisosaamista tietysti myös. Kansallisella tasolla laitokset, THL, Evira, Syke omalta osaltaan tällä alueella ja on muitakin, tässä on nyt vähän keskitytty tähän sosiaali- ja terveyspuoleen tietysti, niin toimivat asiantuntijaohjauksen kanssa, eli me annetaan hyviä neuvoja. Evira itse asiassa voi vähän käskyttääkin, mutta THL ei käskytä kuntia tai toimijoita sinänsä, vaan annetaan neuvoja ja sitten niitä seurataan, jos hyväksi katsotaan. Sitten meillä on tietysti ministeriö, joka sitten viime kädessä vastaa lainsäädännöstä ja tästä ylätason ohjauksesta. Tällä hetkellä myös sitten valtio ja kunnat rahoittaa tämän toiminnan. No mitä sitten huomenna? Tietysti luvannollisesti. Kyllä varmaan on niin, että jaettu vastuu säilyy. Se, että miten tarkalleen tämä toteutuu, niin on yhä muotoutumassa. Muun muassa tartuntatautilakia uudistetaan tällä hetkellä, tai sen uudistamista ollaan aloittamassa, mietitään niitä rakenteita. Mutta mun mielestä hyvin tärkeää on se, että tässä kuuluu sitten syntyvien maakuntien ääni, että miten teidän mielestä olisi järkevää tämä asia oikeasti hoitaa. Onko niin, että kun kuitenkin tulee olemaan tilanne se, että meillä on sote-keskuksia, jotka on osittain yksityiseltä pohjalta toimivia, niin se, että heitä tavallaan ohjattaisiin, ei ole ihan yhtä yksinkertaista kuin nykytilanteessa, jossa meillä on viranomaistoimijat. Ja tätä pitääkin vähän pohtia.
Sitten on tietysti maakuntataso. Se hyvä puoli tässä on tietysti se, että nyt tulee huomattavasti laajemmat hartiat. Eli maakuntahan voi satsata enemmän tähän toimintaan kuin ehkä aikaisemmin on ollut aluetasolla mahdollista. Se on ehkä tarpeenkin, koska todellakin jos kunnista tämä toiminta tavallaan häviää, niin jossakin se yhä tarvitaan. Eli siksi täällä on näitä kysymysmerkkejä teille. Se ei ole provokatiivista, vaan tavallaan kysymys, että kuinka tämä oikeastaan kannattaa järjestää. Yliopisto- ja ERVA-taso säilyy toki, ja sitten kansallisella tasolla me ollaan kuultu, tulee tietysti myös vahvempaa ohjausta. Ministeriön suunnasta ohjausosasto on olemassa ja näin poispäin. Luova virasto kerää varmasti avien toiminnosta suuren osan itselleen, mutta tämä on tavallaan valvontaa. Sitten se varsinainen niin kuin toteuttaminen ja se, että mitä pitää toteuttaa, niin on ehkä se isomman mietinnän paikka. Ja Suomessahan varautuminen on perustunut hyvin paljon siihen, että meillä ei ole mitään rinnakkaista varautumisorganisaatiota, muutamia poikkeuksia pois lukien, mutta ainakaan terveydenhuollossa ei ole. Vaan siis vastuu on näillä toimijoilla, normaali toimijoilla. Niin kauan kuin kyse on siis tavallaan julkisista toimijoista, niin sitä on aika helppo lainsäädännöllä ohjata. Nyt sitten tilanne on ehkä vähän toinen, jos se perusterveydenhuolto on vähitellen yhä enemmän yksityisen puolen toimijoiden kanssa, koska heidän tietysti toimintansa lähtee siitä asiakkaan tarpeesta, joka on täysin luonnollista ja ihan oikein. Mutta sitten näissä meidän tilanteissa, esimerkiksi ruoka- ja vesiperäisissä epidemioissa, pitäisi sitten eri toimijoiden, eri hallinnoiden toimia yhdessä ja käyttää virkavaltaa jossakin tapauksissa, niin ei ole mitenkään itsestään selvää, että siinä on helppo saada mukaan se yksityiseltä pohjalta toimiva taho. Ainakin siitä varmasti jonkinlaista korvausta pitää saada, se pitää olla sopimuksissa. Miten tämä kaikki järjestetään, on tällä hetkellä ehkä mietintämyssyssä yhä. Se, mikä on meidän mielestä aika selvää, on se, että jonkinlainen ohjaus täytyy olla, jotta asiat sitten saadaan nopeasti käyntiin, kun sellainen yllättävä tilanne eteen tulee. Jos siinä vaiheessa ruvetaan neuvottelemaan, että kuka tämän maksaa, kuka on toimija ja miten pitää toimia, niin sitten ollaan jo tavallaan asia sylissä. Ja tämä on nähty muissakin tapauksissa, mutta joka tapauksessa niin nämä kysymykset, jotka tässä esitän, on ehkä niitä, joita toivon mukaan me voidaan tänään vielä vähän keskusteluttaa. Ja tähän mä päätän, ja me palataan näihin asioihin varmaan muiden esitysten jälkeen. Meillä on muutamia ehdotuksia, mutta voidaan palata näihin keskusteluihin. Kiitos teille tarkkaavaisuudesta. Nyt sitten, so the next speaker will be Anders Tegnell. He's the director for the Department of Folkhälsoanalys och Datautveckling from Folkhälsomyndigheten in Sweden. Welcome, Anders, and let's get your slides up. Okay, I hope you all can hear me. First of all, thank you very much for inviting me to this, I think, very interesting discussion. Let's see. First of all, I think it's kind of a challenge coming here as a Swede talking about if Sweden does it better. It's first of all because I'm not too sure that this is true, especially not after the evaluation I was joining here together with Mika and his colleagues, where I was very impressed about the level of preparedness you have here in Finland. And second of all, I don't think it's ever very easy to come and to Finland and say that Sweden does anything better at all. Let me see here. Oh, that was the wrong one. So, but since this is very much focused on what kind of support the system will give to preparedness, I would give you a brief overview of the Swedish democratic system and how
and then talk a little bit about how that influences how we work with preparedness and some of the pros and cons that we found in the system we developed in Sweden. I think sometimes we overestimate how much alike the Nordic countries are. I mean, we are to a certain extent, but in many ways we are also very different. In Sweden we have three democratic levels, almost 300 municipalities and 21 county councils, and each of them are self-governing. And they have a divided responsibility, which also divide the responsibility of preparedness on the different levels. And the laws are very clear about how the division are done in most areas, but not so clear when it comes to preparedness, and I will come further to that. Municipalities on a general level are responsible for matters that are very close to the inhabitants, social services, and the environment, the close environment. While the regions and the county councils are mainly responsible for healthcare, they are also responsible for some cultural activities and a bit of the transport system, but healthcare is really the main responsibility. And then, of course, the Swedish Parliament does the political decision making and the laws and so on. But the municipalities' responsibilities are then very wide. I mean, they run childcare, they do a lot of the education, they do social services, which is a huge area, as you know, but also things like water supply, infrastructure in many ways. And they are also in complete control on much of the planning that's done on the community level. And at the end, you see they run rescue services and emergency preparedness, so they are very much involved in preparedness in Sweden. And they might also, these services they have to supply according to the law structure, but they could also run cultural things. They have a responsibility for housing and industrial and commercial services they can also run. So in one picture you can see that we do have elections to treat all the three different levels. So there are political persons elected to each level, and there are councils, county councils and so on have their own parliament, so to speak, as do the communities. And then of course at the national level there is the main parliament of Sweden and the government, and that's also where the different authorities, among them the public health agency which I belong to, are also run from that level. And as a kind of way of coordinating the county levels, there is also county administrative boards in each county which are directly controlled from the government. So this is a fairly complicated way of running things. As if you look on the map, I mean, you can see Sweden as a whole, and then we have the 21 counties, which there has been repeated efforts to reform this system over the years, which have never been easy. There have been a bigger region established in the very far south and on the west coast. But for the rest, we are still with the regions that we have had for a long time. And 20 is, I think most people would agree, are too many for Sweden. And the main problem is not really maybe that there are 20, but they are so hugely different in size. The smallest one is 60,000 inhabitants and the biggest one is 2.5 million. And that makes it very difficult from the national level when you try to coordinate this, because the way they can respond to different systems and the support they need is widely different. And then we have almost 300 municipalities and a little bit the same problem there. Some of them are very small, only a few thousand inhabitants, and some of them are several hundred thousand. So this disparity in size and possibility is really a big problem. You might be able to do that better in Finland. So the healthcare system, that is mainly run by the county councils. And we have a primary care sector that takes care of primary care diseases and injuries that not require hospitalization. And then there is a number of hospitals, nursing home and service apartments with 24-hour services a day.
we have a fair amount of staff in Sweden, even if we have right now a major problem with running the health services. Still, if you compare Sweden to most other countries, we have more physicians per inhabitant and more nurses per inhabitant than most other countries. We spend 8.5% of GDP on healthcare, which I think is fairly normal for most developed countries. It's, I don't know where Finland is. Some countries spend a little bit more, some a little bit less. This is, we're fairly much in the middle. When it comes to the healthcare system, I mean, we have, since a number of years back, a very wide freedom to choose health centers and doctors and hospitals, mainly within your county, but you can also choose it without your counties, without extra cost for you. And the private sector has grown very rapidly. So now almost 30% of all visits to doctors are done by private companies, but publicly funded, of course. So this is also maybe something you will see happening in Finland fairly quickly, that the private, different kind of private companies will start running things. We have a high cost ceiling to limit the personal expense. We have a pharmacy system that is also now open for private companies, so we have a fair amount of different actors also in that field. And the training for doctors and so on are probably fairly similar to what it's like in Finland. So, but I think when we come back to preparedness, I think one of the main aspects is really what do we need to prepare for in a modern world. I think Mika had a nice presentation of different possibilities. I'm old enough to remember the Russian bear being the main threat in the world, and that everything bad came from the east, and that we should all be prepared for the big bomb, and we learned that we could go under the benches in school and protect ourselves. I don't think the world is really that simple anymore, even if the Russian bear has sort of resurfaced in a slightly different costume, but it's still there. And the bomb might be more of a threat than we think, not least when you think about what Trump did the other day. So these ones, but I think in addition to those, we have a number of ones, and I think Mika made a nice list of those. And we have some things that become real big threats for us that didn't used to be big threats for us. I don't know if you've seen this, but now we have a few cases of Ebola that created a real mess in West Africa a couple of years back. And now we are, of course, reacting very rapidly and very big to any kind of outbreaks like this, even if we've seen these outbreaks over the years. And they have not really created so much of a problem for us. They have been far out in the jungle somewhere in Africa and, of course, created big problems there, but not really been any problems for anybody else. So I think we have one of the things that we have a problem with is that we have a bigger gap between actual threats and threat perceptions than we ever had before. And somehow we need to manage that, and that comes down to the how we coordinate things, because it becomes more and more important that we really have the same kind of threat perception of different things at all these different levels in society than we did used to have. And we're really looking at how do we balance the local engagement in different things, because having a local engagement and local people running things is, of course, a very strong point, because you get it very well adapted to the local situation and you get a lot of people engaged in it. But the national control, which Mika also mentioned, then becomes a lot more difficult. And how do you want to run this balance, not in the least in a world that's so much connected together? So I will come back to how we handle this more and more or less. We have a number of big challenges in Sweden. And I think the main one is really coordination between sectors and coordination between levels of government, because we spend a lot of time on that, and it's not very easy for us because there's so many different actors, not least the private sector, which is not so easy to get involved in the preparedness issues. We have problem with quarantine, which we very clearly, and I come back to that, we have problem with border control and not least healthcare capacity, because in a modern world where people normally are only in the hospital for a couple of days, we have relatively few hospital beds, and Sweden has less hospital beds than most other countries.
When it comes to preparedness in Sweden, we have the same basic principle as you have in Finland, that whoever is responsible for something are also responsible to run the same thing in a crisis. And I think the basic principle is very good, but it runs into problems when you have huge crisis and where you really need to coordinate and where you need to prioritize certain areas over others. And the other consequence is that there becomes many actors involved in this, and all three levels in Sweden, all different actors, but also the private sector. And I think this become a major challenge. How do you get the private sector to take its responsibilities? Because how do you pay somebody to be prepared? Because we have had problems with procuring preparedness, and because usually private actors want a lot of money to be prepared. Of course, there is a number of positive things also with having this local and the federal system. And I will give you some examples on this. One of them is the tick-borne encephalitis, which in Sweden is very local. It spreads in amazingly concentrated areas, small areas, and not all over the place. So in Sweden, we don't run a TB vaccination program for the whole country. Instead, we let the local people tell people, okay, where in your area do we have a big problem? And this is the county just south of Stockholm, and you can see that it's around certain cities and so on. We see cases, but there are big areas of the counties that don't have cases. And without the local knowledge and how people move and where actually cases, this would be very difficult to run it in this space. So there's definitely good things with that. And in general, the coordination is much easier at local level when you need to do it there. Of course, this is also, and I may be running too many negative examples, but I think sometimes it's something you can learn from. The coordination is purely voluntary, because all of these three different levels have very much of an independence, and how do you get to coordinate independent bodies with so many different ideas on what to do? I'll talk about vaccinations and pandemic preparedness. But normally you want to have coordination, you want to see a field of flowers like this, where everything looks the same and they do get ready to be harvested at the same time, and you can sort of run them doing the same things all over the place. In fact, Sweden looks more like this. I mean, we have a huge amount of different flowers, and I think it was Mao Zedong that said that you should let a million flowers flower at the same time. And of course, it gives a very nice picture, but it becomes a big problem when people do different things in different ways. And of course they do, because they have different possibilities to do things. And one area is vaccinations. I mean, of course, we have national vaccination programs in Sweden. And it's, in the end, the government who decides which vaccinations should be supplied to the population for free. The counties are not completely happy with that. And there has been a number of occasions when they started their own vaccination programs before the government could take decisions on that. And of course, that creates problems because people move between different counties, and it's very difficult for us to follow up on vaccination programs that differ all over the countries. For most programs, eventually the government had decided to take them on, and then it gets coordinated again. But we have a recent example with rotavirus vaccinations, which are not implemented on a national level in Sweden yet, but it's done now in almost half of the population. The counties are running it already. And this is, of course, not ideal when you want to run a program to control the disease. And the other thing is quarantines. Since Mika showed some old pictures, I will also show this is how we used to run quarantines in the old days. We put big buildings on islands outside of the coast somewhere, and that's where we're going to house people who need to be put in quarantine. Of course, these houses don't exist anymore, and if they exist, they're museums. And now, in the law of international preparedness, it says that the counties have to be prepared to quarantine people themselves. And this has proven a huge problem for them to find facilities where they can quarantine people. They have tried to procure hotels, but there is no hotel in Sweden who wants to be the Ebola hotel, which is quite easy to understand. So they are looking around, and they are looking to the national level to find a solution for them. But it has been very difficult because they have the responsibility to run it themselves. And this shows the weakness of the system when you can't coordinate. We have been thinking of doing something like this,
that we put everybody on a float somewhere and let them float around for a bit until they're either sick or not. But I'm not sure that this will be an acceptable way of running it. I think the United States tried to put a nurse in a tent outside a hospital for a while, and it was not widely popular. So there we're really wondering how Finland is getting a better example to do that. When it comes to pandemic preparedness, we have an interesting incident during the last pandemic, and I saw one of you mention essential services for the nation, and what are those? And we said very clearly that we think that vaccination during a pandemic should be given to a number of groups. One of the groups are the people running essential services for the nation. And one of the communities then decided to vaccinate its ice hockey team. So this is not the Finnish ice hockey team, even if the colors are similar. But this team, they thought, was the most essential services for the community. And of course, on a national level, this was a bit difficult to communicate when we start with vaccinating healthy ice hockey players. So you get this kind of interesting decisions taken when you put the decisions far down low. We also have a problem with what do we do if we get an Ebola case in Sweden, and we have hospitals that can run, take care of them, but that would create a lot of dangerous refuse that we cannot really send away, and we have EU directives and so on saying that we cannot transport them on normal roads and so on. And once again, the counties are turning to the state to solve it for them, but it's basically their responsibility, and then the discussion is ongoing who is going to pay for any kind of national system that the counties cannot really find solutions for themselves to run. And finally, the international context. A number of the responsibilities in Sweden when it comes to international aspects falls on the agencies. I mean, my agency is responsible for the national coordination of health threats in the area of health. We are the IHR contact points, and we regulate ports and airports, etc. But it is a bit difficult to be the national contact point for a nation where you don't really control what the nation is doing. So it, I mean, when in discussions with EU and with the WHO on how to do things, we quite often end up having a problem to promise to do things because we don't really own the decision how to do it, because the decision rests with the counties and sometimes also with the communities. So that was just a quick rhapsody of the different pros and cons that we see in Sweden with this regional system. Thank you very much. Thank you very much, Anders, and that was a very, very thought-provoking presentation on a system that has been running for quite long, which has a lot of similarities, but some differences also to what we are planning to do in Finland. So I think we can certainly learn a lot from that. Nyt sitten seuraava esiintyjä oli tarkoitus olla Sebastian Hjelm, mutta nyt valitettavasti täytyy ilmoittaa, että VR:stä johtuvista ongelmista niin hän ei pääse paikalle. Oli vähän junaongelmia, mutta onneksi meillä on paikalla Jari Keinänen sosiaali- ja terveysministeriöstä, joka tuntee tämän alueen kuin omat taskunsa, ja lupasi kertoa meille omasta näkökulmastaan siitä, mitä eläimet ajattelevat sotesta, eli ympäristöterveydenhuollon mahdollisuuksista uusissa maakunnissa. Ja kiitos sulle, Jarkki, kun päät remmiin näin kesken kaiken. Mä katson niitä slaideja, mä voin kertoa sitten, miten se asia on, kun Sepa olisi kertonut väärän näkökulman todennäköisesti. Hyvää päivää omastakin puolesta kaikille, ja tämä on hyvin tyypillistä Sepalle, että pikkusen se on verran nukuskelee tuolla, mutta me tehdään aika paljon maa- ja maa- ja metsätalousministeriön kanssa yhteistyötä, joten me aika hyvin toisemme asiat tiedetään, niin tämä sopii oikeinkin hyvin, että mä tässä voin todellakin muutaman sanan tästä ikään kuin ympäristöterveydenhuollon kokonaisuudesta sanoa, mitä se tarkoittaa varautumisen näkökulmasta. Ja oikeastaan voidaan tuossa paneelissa sitten katsoa, mulla on niihin Mika-slaideihin paljon korjattavaa, mutta koska ei se ympäristöterveydenhuollon osalta mene samalla tavalla kuin tartuntataudeissa, eli se pikkusen hämää se kuva, ja se pitäisi kokonaisvaltaisesti minusta kertoa, jottei siitä jää kuva, että se menee niin sielläkin, siellä ympäristöaiheuttavien terveyshaittojen osalta. Mutta
mutta nyt mä kerron tästä. Mutta terveiset ensin erästä todella pahasta elinympäristön terveyttä haitallisesta työryhmästä, eli tupakkatyöryhmässä oli koko aamupäivän ja siellä työryhmä miettii uusia tiukentavia asioita siihen, että me pystyisimme varmasti elämään niin, että meillä ei tarvitsisi ainakaan haistella tupakan savua jatkossa Suomessa, ja 2030 meillä ei enää tupakkatuotteita myytäisi eikä käytettäisi, mutta katsotaan onnistuuko tavoitteessa. Mutta mennään tähän aiheeseen tosiaan mä sosiaali- ja terveysministeriöstä vastaan siitä osuudesta, mikä ympäristöterveydenhuollosta kuuluu sosiaali- ja terveysministeriöön, eli tästä osuudesta, tästä terveydensuojeluvalvonnasta ja tupakkavalvonnasta tai tämän lainsäädännön kehittämisestä. Ja sitten maa- ja metsätalousministeriön hallinnonalalle kuuluu elintarvikevalvonta, eläinten terveyden ja hyvinvoinnin valvonta, eläinlääkäripalvelut. Tämä kokonaisuus on säilynyt sieltä 1800-luvulta suurin piirtein tällaisena, että se on mennyt ja tullut, mutta nyt tämä kokonaisuus on edelleen kunnissa, kuntien yhteistoiminta-alueessa olemassa, ja tämä on varautumisen näkökulmasta valmiustilanteissa äärimmäisen tärkeä kokonaisuus, koska monet tänä päivänä meidän häiriötilanteista liittyy tavalla tai toisella ympäristöstä tulleisiin terveyshaittoihin tai siellä tapahtuviin onnettomuuksiin ja niin edespäin, jossa sitten tällä kokonaisuudella sillä kentällä on iso merkitys ja tärkeää, että myös maakuntauudistuksessa sitten tarkkaan mietitään, millä tavalla erityisesti terveydenhuollon ja ympäristöterveydenhuollon yhteistyö ikään kuin muotoutuu sitten. Mutta tämä on tosiaan kokonaisuus, ja mä oon aina sitä mieltä, että kun tästä kokonaisuudesta puhutaan, niin sitä pitäisi puhua kokonaisuutena. Eli tässäkin esityksessä se on tämän jälkeen hajotettu sitten sinne eläimiin ja siihen, miten eläimet kokee. Niin kuin otsikossa sanottiin, sitä minä en tiedä. Mä kysyinkin eilen Sepalta, kun pidettiin palaveri, että aikooko se täällä haukahdella vai maukua, vai miten se aikoo sen kertoa, miten eläimet tähän suhtautuu, mutta hän aikoi kertoa tämän kokonaisuuden, mikä tässä näissä slaideissa on. Mutta mä tosiaan vähän laajennan sitä. Mutta tämä kokonaisuus tosiaan niin on tärkeä siellä. Tämä seuraava kuvaa mun mielestä sitä mitenkä niin kuin Mitenkä hyvänä me ympäristöterveydenhuollossa koetaan se, että nyt maakuntiin siirtyy, keskittyy maakuntiin ne keskeiset perus- tai aluetason toimijat, jotka näissä varautumistilanteissakin on keskeisiä toimijoita, tai häiriötilanteissa on keskeisiä toimijoita. Eli sosiaali- ja terveydenhuolto, pelastustoimi, ympäristöterveydenhuolto, vesihuolto, ja niin edespäin, jotka niin kuin monesti näissä tilanteissa on tärkeitä. Mutta ei saa unohtaa sitä, että meillä edelleen on kunnissa merkittävää toimintaa. Se kuntiin päin se yhteistyö pitää tärkeänä. Erityisesti muun muassa vesihuoltolaitokset jää kuntien järjestämisvastuulle edelleenkin. Ja vesiepidemiat on kuitenkin yksi häiriötilanne, joka vielä valitettavasti aika usein tapahtuu, ja ne on yleensä aika merkittäviä. Mutta että tämä on niin kuin meidän näkökulmasta todella hyvä, että maakunnissa tämä kokonaisuus on, ja sen maakunnan sisällä pystytään nyt mielestäni paljon paremmin niin terveydensuojelussa kuin elintarvikevalvonnassa tai eläintautien vastustamisessa tai eläinsuojelussa niin asiaa hoitamaan nyt, kun ollaan samalla organisaatiotasolla ja isommilla harteilla. Yhteistyötä tai sanotaan näin, että erilaiset erikoistumiset näihinkin varautumisen alueisiin ovat aivan eri tavalla mahdollisia. No sitten on sitä puolta, jonka mä tässä muutamalla sanolla kerron sen, että tosiaan tämä eläinten terveyden valvonta, niin kuin tässä Seba on näihin slaideihin laittanut, niin sehän siirtyy, sitä on sekä kunnissa että aluehallintovirastoissa ja pääsääntöisesti siirtyy maakuntiin, mutta sitä menee myös Evira, eli tulevaan ruokavirastoon. Ruokavarasto, se olikin ihan uusi termi, mutta sinne tulee ehkä muutakin kuin ruokavarastotoimintoja, sen verran iso virasto siitä tulee. Mutta ruokavirastoon nämä tosiaan siirtyy, ja tämmöiset johtotehtävät sitten eläintautien osalta siirtyy Eviraan, ja muu toiminta on siellä paikallistasossa. Eläintautien vastustamiseen liittyen päivystysasioista ollaan vielä pikkusen auki, koska laki eläinten hyvinvoinnista on vielä tulossa ulos, ja siitä on aika tiukkaa vääntöäkin, että millä tavalla se tullaan järjestämään.
Eli maakunnassa edelleen on viranhaltija, joka taudintorjunnassa vastaa, ja sen tulee olla eläinlääkäri tietenkin, joka näistä eläinasioista ymmärtää. Mutta Eviralla tulee oikeus, tai siellä on tämmöistä käskytysoikeusta, mikä tuotiinkin tässä esille, että Eviralla on jonkun verran tämän tyyppistä toimintaa. Eläintautivalmiuden osalta on suurin piirtein noin niin kuin tuossa se on esitetty. Mä en sitä tarkemmin tunne, enkä ole sen kanssa juuri paljon ollut tekemisessä, mutta maakunta on kuitenkin siinä keskeisessä roolissa joka tapauksessa. Ja nyt tämä päivystysjärjestelmä, mikä tällä hetkellä niin kuin on olemassa ollut, että kaksi aluehallintovirastoa valtakunnallisesti huolehtii virkaeläinlääkäripäivystyksestä, joka tarkoittaa eläinsuojelu- ja eläintautien vastustamista, niin se tullaan siitä on esitetty, että se jokaiseen maakuntaan tulisi tämmöinen päivystys järjestää, mutta siinä lausuntokierroksella tuli aika myrskyisä vastaanotto niistä kustannuksista, että onko näin todella, että ennen on pärjätty kahdella valtakunnallisesti HOSiin ja sitten nyt mennään maakunnalliseen ja ehkä maakuntien välisenä yhteistoimintana tehtävään, mutta siihen varmaan löytyy ratkaisu. Mutta se tärkeintä tässä on muistaa, että tälläkin osa-alueella on olemassa päivystys silloin, kun jotakin tapahtuu, ja sitä yhteistyötä siellä maakunnan sisällä näissä päivystysasioissakin voidaan tehdä laajasti. Okei, tämä on ehkä varmaan se niin kuin clue tässä jutussa, eli tosiaan tässä Mikankin mainitsemassa J-arvioinnissa tuotiin muutamia asioita esille, joita on hyvä varmistaa, että ne tässä uudistuksessa eivät heikkene nykyisestään, ja siellä tämä monialainen yhteistyö niin kuin eläinlääkintähuollon, terveydensuojelun, ympäristöterveydenhuollon kokonaisuudessaan ja eri luonnonvarojen, esimerkiksi vesihuollon kanssa, niin tulee olla kiinteä ja läheistä, ja se pitää järjestää ja se pitää huolehtia siinä vaiheessa, että kun maakuntiin mennään, meillä on elementit ikään kuin olemassa siitä, miten se tehdään, unohtamatta sitten, miten siitä kokonaisuudesta erityisen tärkeää on sinne terveydenhuoltoon rakentaa. Ja tässä meillä on, niin kuin sanotaan nyt yhtenä isona esimerkkinä, on vesiepidemiat, elintarvikeepidemiat. Meillä lainsäädäntö lähtee siitä, että meillä pitää olla tämmöinen epidemiaselvitysryhmä, joka nyt pitää pohtia, että mitä niiden maakunnissa tehdään, kun ne on nyt siellä ympäristöterveydenhuollon yhteistoiminta-alueella rakennettu 62 alueella erikseen, että miten ne rakennetaan tyylikkäästi, millä tavalla tartuntatautipuoli on mukana siinä, millä tavalla tämä kokonaisuus siellä maakunnan sisällä ikään kuin sitten muotoutuu, ja millä tavalla se hyvä yhteistyö, mikä nyt on rakennettu, se nyt säilyy myös sit maakunnissa. Tässä on mainintakin tästä meidän yhteisestä hankkeesta maa- ja metsätalousministeriön kanssa. Eli me ollaan nyt meillä tällä hetkellä ympäristöterveydenhuollon johtajat päivystää niin kuin viraapelisti, eli ne kyllä päivystelee siellä ja pitää puhelinta auki, mutta siitä ei ole lainsäädännössä millään tavalla määritelty. Ja meillä on nyt selvitystyö meneillään siitä, että pitäisikö ympäristöterveydenhuollon osalta jollakin tapaa järjestää tyylikkäämmin päivystys sitten myös maakunnissa. Ja siihen on vaihtoehtoja aika useita. Kyselyt on tehty laajasti ja näyttää siltä, että sitä kyllä kaivataan, mutta mitkä ne rakenteet ja tavat ja yhteistyö esimerkiksi ensihoitokeskusten tai muutoin kanssa, niin miten ne rakennetaan, miten se on järkevä rakentaa. Eli siihen varmasti löytyy ratkaisuja. Nyt se toukokuun loppuun mennessä tulee se raportti ja siitä lähdetään sitten pohtimaan, että onko meillä jotain. Se on tietysti merkittävä taloudellinen kysymys jälleen kerran, jos me edellytetään jotain päivystystä, mutta aika näyttää. Mutta jos yhtä kaikki, niin tähän tuosta mä en oikeastaan osaa sanoa mitään, niin en siitä sanokaan, mutta siis tällainen ympäristöterveydenhuollon kokonaisuuden näkökulmasta, niin meillä on tarkoitus järjestää vielä tämmöinen nimenomaan tämän ympäristöterveyden häiriötilannekuvion osalta jonkinasteinen maakuntakierros ensi syksynä. Ainakin siitä on tarkoitus miettiä Kuntaliiton kanssa yhteistyössä, koska kunnissa on merkittävä rooli ja siinä on vesihuollolla iso rooli, että me pohdittaisiin niitä asioita, että millä tavalla se me varmistetaan se kuntiin se yhteistyö ja millä tavalla me maakunnan sisällä sitten näiden ympäristöterveysasioiden osalta sitä yhteistyötä ja mennään ja millä tavalla me sitä pyritään tuomaan esille näissä erilaisissa valmisteluryhmissä, mitä maakunnissa on. Katsotaan, pystytäänkö me sitä järjestämään vai meneekö se sitten ihan sinne maakuntavaalien jälkeen jonnekin sinne seuraavalle vuodelle, koska tämä ympäristöterveydenhuollon osalta muutoinkin on tarkoitus sinne maakuntia lähestyä tässä syksyn aikana. Mutta puheenjohtaja, tämä tässä lyhykäisyydessään tällä tavalla soveltaen Sepan slaideista ympäristöterveydenhuollon varautumiseen. Kiitoksia.
Kiitoksia Jari ja erittäin juhavasti sovelsit ja kiitokset siitä, että hyppäsit näihin saappaisiin lennosta niin sanotusti. Nyt mä ehdottaisin, meillä on hyvin aikaa vielä, että pyydettäisiin puhujia tähän eteen ja sitten otettaisiin kysymyksiä teiltä paikalla olevilta. Jos mä pyytäisin kaikkia esiintyjä tähän eteen. So we would bring everybody to the front and then take some questions. Tuossa varmaan katsot, mä oon... Pitäkää tämän mikkiä. May I ask first question? Yes, please. From Anders, the Swedish democracy, is it possible for an individual to be elected in every elections? I mean, that can you be a political representative in local, regional and national level? No. Same person, no. No. You have to choose one. One of those. Yeah, the Finnish politicians are talking every now and then about this, and the main opinion I think is still that you have to be able to be in each step, and one might think that that's not very democratic. No. If the same person is in all of the levels. No. Yes. Okay. So, any questions? Kysymyksiä saa esittää sekä suomeksi että englanniksi, ihan miten haluaa. Hyvä. Ala. Mikrofoni tulee. Jos esittelet myös itse. Thank you. I'm Paula Kinnunen from Finnish Food Safety Authority, Evira. Thank you for your interesting talks, and I'm sorry about Seba, that Seba's not coming, but thank you, Jari, that you took his position and gave the presentation. My first question goes to Anders. Could you please comment on the collaboration and cooperation between veterinary and social and welfare sectors in Sweden? How do you see that? And do you have some good hints we should take into account when we are planning our reforms? Yes, I didn't talk about that, but we have had, I think, development of a very close collaboration with the veterinary side over the last 5-10 years. I think it was about 10 years ago, a zoonotic council was established, as you probably know, which includes both the public health side and the veterinary side, and it's sort of a more of a strategic meeting point. Which I think is a good background, but I think the most important part is our operational collaboration. And we have weekly contacts with the veterinary authorities to discuss current outbreaks and so on, which I think is very good. And we also collaborated very much and very well with the veterinary side in during the flu outbreaks, especially the one H5N1. I think that common doing these outbreaks together, either real one or artificial ones, are really important, because I think both in Sweden and Finland, the personal contacts are very important. I mean, we need to have the formal contacts too, but just to get people to meet and sit around the table and know who each other are, I think that's what we really, it's a strong point of the Nordic model, I would say. So if you don't have the sort of national outbreaks where you collaborate, I think you need to create and do this kind of exercises, which I think has been very useful. But also having this kind of regular meeting points, I think it's been. And we had a really good collaboration, even if it was not completely successful in our recent Campylobacter outbreak, which we really appreciate the Finnish help in evaluating that afterwards. And I think that outbreak also told us we can be even, there is things we need to coordinate even better, because one of the weaknesses, I think, that the laws and the legal systems are not very well coordinated. And that sometimes makes it difficult for us to collaborate as agencies, because our legal obligations are different, and the way we can communicate and so on with different things are then becoming complicated. So I think that's a good thing to think about, to sort of see that the legal things you have to use are coordinated so they can be used together. Thank you. Can I continue? Yes. Okay. Sure. Go ahead. Yes. Thank you.
Thank you, Andres. So this is something we have in common, and we really appreciate your help, and we and you appreciated our help. That's nice to hear. We have to take care of this collaboration and information communication that is really enough in difficult situations, also in peacetime. And I hope all who are preparing this form remember this. Who am I going to contact in the county? So what is it called in this county? Yes, Maakunta. From the human side. Now we know who is it, but we don't know in 2020 yet. And it may be organized in different ways in different counties, and that may be difficult. Yes, but I would like to continue in Finnish because my vocabulary in these issues is a bit poor. Eli haluaisin jatkaa sitten vielä, että pidän kyllä todella tärkeänä tätä maakuntien välistä yhteistyötä näissä tautipäivystysasioissa. Eli tämä eläintautipäivystys, joka nyt on hoitanut aluehallintovirastot vuorotellen, niin sehän ei ole sinänsä mikään lisäresursseja vaativa asia, koska ne aluehallintoviraston resurssit siirtyy maakuntiin. Että en tiedä, mikä se halo on ollut siinä lausuntokierroksella tästä päivystysasiasta, että sehän ei ole sinänsä mikään uusi tehtävä, että lääneläinlääkäriä on siirtymässä. Mutta toki siinä oli muutama muu päivystystehtävä, mitä on suunniteltu sitten vähän uudenlaisena asiana. Mutta maakunnat voi hyvin tehdä tässä eläintautipäivystyksessä yhteistyötä ja kannattaakin, että siellä on riittävän osaavat ihmiset. Mutta mitä mä vielä alleviivaisin yhteistyön kannalta, niin kyllä sitten maakunnan sisällä. Se sote ja eläinlääkäripuoli, niin se pitää miettiä, että ympäristöterveydenhuoltopuoli, se pitää miettiä kyllä kuntoon. Että todella hyvät yhteistyökuviot tarpeen rauhan aikana, jotka sitten pelaa myös siellä erityistilanteissa. Ja siellä on sellaisia ulottuvuuksia, mitä ehkä kaikille ei tule mieleen, paitsi että meillä on nämä zoonoosit, että se raivotauti voi tarttua sieltä ihmiseen, jos me ei torjuta sitä laitonta tuontia ja sitten siellä on ne MRSA:t ja niin edelleen, mutta myös tämmöisestä aspektista, että eläinsuojelutapauksiin yhdistyy usein lastensuojelu- ja ihmisten suojelutapauksia. Eli mä toivoisin, että myös se sosiaali, ei pelkästään terveyspuoli, olisi tiiviisti yhteydessä, että me oikeasti autetaan niitä ihmisiä, autetaan niitä eläimiä, tuetaan kansanterveyttä yhteistyössä. Eli tämmöinen yhteistyö maakunnan sisällä, yhteistyö maakuntien välillä on Eviran toive ja minun henkilökohtainenkin toiveeni. Hyvä. Kiitos tästä. Markku, haluatko sä? Joo, kiitos. Kiitos. Tuo oli hyvä pointti, ja sitten vähän tuli tuossa Jarin esityksessä niin kuin esillekin, ja nyt jos on niin kuin yleisössä ja kuulolla siellä niin kuin maakuntavalmistelussa mukana olevia ihmisiä ja mukavia ihmisiä toki, niin mikään ei estä maakuntia perustamasta esimerkiksi niin kuin ikään kuin tällaisen terveydensuojelun niin kuin jopa organisatorisen niin kuin ryhmän uudella tavalla. Meillä on vaan niin kuin liikaa ehkä nykyisten organisaation silmälasit päässä. Me ajatellaan, että tämä menee edelleenkin jotenkin tämmöisellä erikoissairaanhoito, perusterveydenhuolto ja sitten niin kuin ympäristöterveysjaolla tämä tulevakin organisointi. Mutta on kaikki mahdollisuudet, ja se on niin kuin maakuntavalmistelujen käsissä aika pitkälti organisoida ne asiat myöskin niin kuin jollain tavalla uudelleen fiksummin. Jolloin sitten se ihan väistämättä tarpeellinen yhteistyö olisi vielä luontevampaa kuin mitä se ehkä niin kuin tänäkin päivänä sitten. Joo, täsmälleen samaa mieltä. Siellä on täydet mahdollisuudet nyt tehdä sitä yhteistyötä ja muodostaa erilaisia ryhmiä sillä tavalla. Esimerkiksi varautumisen näkökulmasta, että siellä voi olla niin kuin aivan totaali erilaiset ryhmät kuin mitä aikaisemmin on, jossa on ne keskeiset tahot määrättyjen asioiden osalta mukana. Ja tähän eläinsuojelukysymykseen, jossa eläinsuojelutapausten yhteydessä havaitaan myös niin kuin lastensuojeluun ja tämän tyyppisiä asioita ja päinvastoin. Niin tähän me otettiin, STM otti kantaa myös lausunnossaan eläinten hyvinvointia koskevaan lakiin, ja todettiin vaan, että me ei ehkä mentäisi niin pitkälle lainsäädäntöteitse, koska se on johtanut joskus vähän hankaliin tilanteisiin, mutta sitä halutaan kyllä korostaa, että näissä tilanteissa yhteistyö on äärimmäisen tärkeä. Tuolle Juhani Eskolalla oli kommentti tai kysymys. Joo, kiitos. Juhani Eskola THL:stä. Mulla on Markulle kysymys.
Tuossa Mikan alustuksessa tuli esiin aika pitkä lista avoimia kysymyksiä ja huolenaiheita, joista me on puhuttu jo jonkun aikaa THL:ssä ja katsottu niitä, että miten ne oikein tulevassa järjestelmässä järjestyy. Ne on tietysti semmoisia yksityiskohtia, joita varmaan tämmöisessä ihan julkisessa keskustelussa ei niin paljon ole. Niihin ei kiinnitetty huomiota tai niillä ei ole niin paljon semmoista julkista kiinnostusarvoa, että niitä lehdissä myllättäisiin, mutta miten sä näet, onko ne otettu huomioon jo valmistelussa, miten sä näet niiden etenemisen sekä säädösvalmistelussa että organisaatioiden valmistelussa, vai onko sekin semmoinen asia, joka nyt muotoutuu sitten maakuntien muotoutumisen yhteydessä ja kuinka paljon vapauksia sä näet niihin? Musta nämä on isoja, tärkeitä asioita, jotka Mika nosti esiin. Kiitos. Hyvä ja tärkeä kysymys. Mulla on sellainen käsitys, että ne maakuntavalmistelut on Suomessa niin kuin 18 alueella myöskin 18 erilaisella tasolla. Siis nyt täytyy huomata, että siellä on ensi vuoden vaihteen jälkeen taitaa olla 6 maakuntaa, jotka on niin kuin kuntayhtymämuotoisena sitten perustaneet ainakin nyt sote-toiminnat jo nyt yhteiseksi. Kun se on saatu se pohjaorganisaatio muodostettua, niin silloin on niin kuin sillä alueella on paremmat valmiudet sitten ruveta täsmentämään sitä kokonaisuutta niin kuin omien toimijoittensa ja osaajiensa kautta uuteen malliin. Ja sitten taas jossain toisella alueella vasta ikään kuin haarukoidaan jotenkin vähän näitä organisaatiokaavioita ja mietitään, että kuka nyt tässä niin kuin mitäkin tekee ja niin edelleen. Ja sitten kaikkea tältä väliltä. Tähän sitten tarvitaan myöskin totta kai sitä, Mikan esityksessä tuli esille, että sosiaali- ja terveysministeriö on perustettu tämmöinen ohjausosasto, jonka tehtävä on nimenomaan sitten tätä sosiaali- ja terveyspalvelujärjestelmää tulevaisuuden rakenteessa sisällöllisesti sitten ohjata. Että katsotaan, että ne tulokset ja toiminnat on niin kuin sen mukaisia, mitä ensinnäkin lainsäädäntö vaatii, mutta toisaalta myöskin sitten, jotka olisi niin kuin vaikuttavuuden, taloudellisuuden ja tämmöisten niin kuin ehkä vähän niin kuin pehmeämpiinkin mittareiden näkökulmasta tarkoituksenmukaisia. Ja nythän me käytiin semmoinen simulaatiokierros tässä jo keväällä aikana näiden maakuntavalmistelujen kanssa, jossa THL oli koonnut jo hyvää tiedollista pohjaa monista asioista. Ei ehkä hirveän paljon vielä niin kuin pureuduttu näihin terveysturvallisuuskysymyksiin, mutta ne tulee sinne niin kuin sisällöllisenä tiedontuotantona. Ja tämä on niin kuin tiedostettu, että ne tarvii saada sinne sisälle, jolloin me päästään ainakin sitä kautta sitten etenemään ja niin kuin kansallisesti sitä asiaa tarkastelemaan tyyliä, että sitä saat, mitä mittaat. Se on jo mun mielestä niin kuin hyvä alku, että silloin maakunnat niin kuin tullessaan ikään kuin sitten valtiovallan kanssa niihin jatkossakin niihin ohjauskeskusteluihin, niin he tietää, että minkä tyyppisiä asioita heidän on raportoitava. Se luo edellytyksiä sille, että näihinkin asioihin liittyvä tietoisuus ja ne kokoonpanot siellä sitten kyetään laittamaan sitten niin kuin hyvään kuntoon. No sitten ehkä yksi näkemys on se, että kun siinä on se itsehallinnollinen rooli niillä maakunnilla, joka ei toki ole samalla tavalla historiallinen kuin Ruotsissa, että se on vähän eri juttu ja niin kuin sinänsä meillä on vähän niin kuin toisenlainen rajaus sille itsehallinnolle sitten tässä maakunnissa kuin mitä Ruotsissa, mutta että aika paljon on kiinni myöskin siitä, että minkä tyyppisellä viitekehyksellä siellä alueella olevat asiantuntijat ovat itse liikkeellä suhteessa siihen integroitumiseen, siihen niin kuin maakuntavalmistelun sisälle. Ja ehkä vielä sekin sitten, että kuinka sinne niin kuin pääsee mukaan sitten niin kuin tuomaan sitä sen oman alan erityisasiantuntemusta. Jari vähän viittasi siihen, että esimerkiksi niin kuin sitten ympäristöterveydenhuolto saatetaan kokea joissain tilanteissa sellaiseksi asiaksi, joka ei nyt ihan vielä niin kuin tarvitse tulla siihen framille ja keskiöön niin kuin keskusteluihin mukaan. Tilanne on aika lailla vielä niin kuin vaihteleva tähän Juhanin kysymykseen vastatakseni. Jos mä saan huutaa vielä, miten sä näet säädösvalmistelua sitä eteen? Otetaanko se riittävästi? No se on vähän ehkä sitten niin kuin taas semmoinen, tämä on vähän semmoinen viitekehyskysymys, että
että onko meidän tarkoituksenmukaista niin kuin jatkossa kaikki asiat niin sanotusti säätää hyvin yksityiskohtaisesti. Tehdäänkö me lainsäädäntöä, joka on niin kuin toimintakäsikirjatyyppinen ja sitä kautta niin kuin valvontaviranomaisen työkalu? Vai pitäisikö meidän jotenkin enemmän ajatella, että me tehdään niin kuin puitetyyppisiä säädöksiä ja sitten niin kuin muulla ohjauksella muulla niin kuin tavalla sitten vähän niin kuin kumppanuuden hengessä niin kuin varmistetaan se, että ne asiat tulee hoidettua niin kuin motivoidusti ja hyvällä ammattitaidolla. Tämä on vähän niin kuin tällainen kysymys, että mulla on semmoinen käsitys, että Suomessa niin kuin ylipäätään niin kuin koko lainsäädäntötyön, siinä on tekeillä tämmöinen uusi opas, niin se pureutuu ehkä enemmän tähän mahdollistavan lainsäädännön niin kuin näkökulmaan, eikä niinkään niin kuin yksityiskohtien hyvin pitkiin luetteloihin, että miten asiat pitää hoitaa. Kiitos. Jos mä kommentoin tähän väliin ihan lyhyesti, otetaan puheenvuoroa lisää, mutta mä luulen, että meidän tarkoitus tämänkin seminaarin kanssa on tavallaan herättää keskustelu myös ehkä maakunnissa. Ja varmaan yksi johtopäätös on se, että meidän myös pitää varmasti niin kuin ministeriön kanssa ja maakuntien kanssa oikeasti keskustella tästä, että mikä se järjestelmä tulee olemaan ja kuulla nimenomaan maakuntien niin kuin näkemyksiä siitä, että miten se kannattaisi järjestää. Nythän on siis aloitettu työ vähitellen tartuntatautilain uudistamiseksi. Kyllä meillä on siellä ihan konkreettisia kysymyksiä siitä, että kuka tulee korvaamaan kuntien tartuntataudista vastaava lääkäri, joka on sitten se vastinpalvelu sinne ympäristöterveyden puolelle. Siihen tavallaan joku osoite tarvitaan, koska muuten me sitten ollaan jossain vaiheessa varmasti kuitenkin housut kintuissa. Se on varmaan niin, että lainsäädännön uudistuksen puitteissa tässä on monia ratkaisuja ja ehkä ne ei ole ihan täsmälleen samanlaisia joka maakunnassa, mutta sitten siinä erityistilanteessa, jos on hyvin kompleksinen se systeemi, niin sitten siitäkin tulee omat ongelmansa. Keskustelu varmasti jatkuu. Sen verran voin tuohon voisi jatkoksi sanoa, tietysti, että tämä on sellainen asia, jota meidän täytyy viedä niin kuin myöskin tavallaan niin kuin monella tavalla ja monilla raiteilla eteenpäin. Valmiusasiat ja varautumisen ohjaus on yksi, mutta sitten on niin kuin nämä substanssilainsäädäntökysymykset ja sitten se muu informatiivinen ohjauksellinen materiaali ja kommunikaatio, jota niin kuin alueiden kanssa käytetään. Mutta sitä en kyllä soisi käyvän, mitä tässä tuli Ruotsin esimerkiksi silmiin, että meillä rupeaa maakunnat niin kuin jotain omia rokotusohjelmiansa esimerkiksi niin kuin lanseeraamaan, niin ei toivottavasti semmoista ei niin kuin lähdetä Suomessa toteuttamaan. Oliko meillä nyt vielä kysymyksiä täällä? Täällä on yksi. Ainakin. Siellä on mikrofoni. Yes, hello. I'm asking from our guests. My name is Tanja Storbom and I work as an administrative lawyer for THL. And Sweden has had the local governmental system since 1992, and I would want to know that which has been your like biggest health-related crisis during that period, and how did it work out? How was the crisis solved? I'm just asking this because I have been testing the idea with many people that how would it work out in Finland without money if the money doesn't like move. How will be the crisis be solved? And I have been heard opinions that of course it will be solved if there's a crisis, no problem. But I'm such a cynical person that I'm just asking about the how did it work out in Sweden, and was it like a big crisis or just like smaller local kind of crisis? Thank you. I think that's a very important aspect you're talking about, because I think one of the continuing discussion we're having in the preparedness is who's going to pay for what when you have these three different levels. So what is the state supposed to pay for, what is the county level, and what is community level? And that discussion comes back quite often in different areas. And I think the better you can define that in your legal structure, the better it is. But even when it's well defined, because when it comes to healthcare, it's very clear in the legal structure in Sweden that healthcare is the sole responsibility for the county level. But the county levels
do not really accept that all the way, because they say that if this is a major crisis, we cannot handle it on our own, then the state needs to go in. And this is a continuous area of negotiations between the state and the counties, who should pay for what in this area. And that is, of course, okay when you have a long time to do things, because the state does supply money to the counties to help them in certain areas. So there is a yearly system for dealing between the counties and the state on the division of certain costs. So the structure is there. But of course, when something needs to be happen very quickly, then you have a problem. And I think that the test for this was during the pandemic, because then we had, I mean, apart from running healthcare and so on, which costed more, but wasn't that much more. So that was not a big problem. But the big problem came when we were supposed to buy vaccines, because the state had then decided that, okay, we will pay for the yearly sort of installments to have an assurance that we'll get the delivery, but the counties would have to pay for the actual vaccine when it comes. And the counties had not really understood that all the way, I must say. So when we were supposed to start deliveries, we had a huge discussion in around 48 hours before the counties all agreed, okay, we will buy. But in the end, there were negotiations with the state, and in the end, the state reimbursed them for the cost, because it was still considered to be, yeah, negotiations ended up. So I think the lesson is, yes, if we are really pressed for it in a fairly pragmatic system like the Swedish is and the Finnish is, we will take care of it and we will solve it, and then we will negotiate afterwards. But I think for everybody's peace of mind and so on, it's much better if you have this kind of differences decided beforehand. We have similar problems with, we run some stocks of antibiotics and so on, and who should pay for them and when and so on. So I think the more you can solve that, the better. But our experience so far is, yes, if there's a real crisis and people really realize you need to do this, they will take care of it. And I think partly it's because they are a democratic part of the democracy and they need to be responsible to their voters. And I think that the political level understood we cannot go back to our voters and say that we refuse to pay for this that might save our population. Right. I think this is, I'll give you the last call to Marco, and then we have to wrap up, okay. Just because this, there will be other people here, but Marco, please. Okay, one thing, tai mennään Suomella. Kyllähän tässä edelleenkin tässä meidän makuusote-uudistuksessa jää niin kuin aika laaja ja iso kova ydin niin sanotusti niin kuin viranomaistoimintoina toteutettavaksi. Et mä en niin kuin hirveän huolissani ole siitä, että me jotenkin niin kuin ajettaisiin tämän uudistuksen kautta sitten niin kuin liian iso osa jotenkin ulkoistettuihin toimintoihin, jotka ei ole enää niin sanotusti niin kuin viranomaistoimintana ohjattavissa ja näpeissä ja pantavissa töihin. Ja se kulttuuri on juuri tuo, mitä hänkin sanoi, että sitten kun on tilanne päällä, niin sitten se tehdään ja toteutetaan ja katsotaan sitten myöhemmin, että mitä vastuita ja rahan liikkeitä tässä tapahtuu. Tämä perusta meillä säilyy kyllä. Meillä on sitten se liikelaitos siellä, joka on julkisen toimijan hanskassa, ja kyllä se toimii. Hyvä, kiitos. Otetaan vielä yksi kysymys. Okei, kiitos. Joo, eli olen Arja Ryynänen ja edustan Espoon sosiaali- ja terveyslautakuntaa, ja päivätyössäni työskentelen lastensuojelujärjestössä. Ja mä kiitän tätä, että nostettiin esille eläinsuojeluun ja tartuntatautiin liittyvä yhteistyön sekä lastensuojeluun että sosiaalihuoltolain tai sosiaalihuollon palvelujen kanssa. Ja tämä on semmoinen, mihin mä toivoisin kiinnitettävää huomiota, koska se on kuitenkin sitten, oli kysymys lastensuojeluilmoituksesta tai sosiaalihuoltolain mukaisesta ilmoituksesta, josta mennään sitten kotiin, niin siellä nähdään monenlaisia riskitekijöitä siellä kotiympäristössä, mutta myöskin eläinsuojeluun liittyviä tilanteita. Ja ne on sellaisia, missä sitten välttämättä kunnilla ei ole olemassa olevia ohjeistusta, kuinka niissä toimitaan. Et nykyiset palvelut, jos puhutaan sote-palveluista, on hyvin pirstaloituneita, ja tavoite on siihen yhteistyöhön, niin tämä tavoite on myöskin erittäin tervetullut yhteistyössä
myöskin näiden palvelujen osalta. Ja kiitos esityksestä, tosi hyvä. Kiitos paljon tästä puheenvuorosta ja pannaan varmasti korvan taakse. Mä kiittäisin teitä kaikkia läsnäolosta, kiittäisin kaikkia puhujia. Thank you very much to all the presenters and the audience for staying with us for the full time. Ja päättäisin kokouksen tähän ja toteaisin vielä, että tämä ei tietenkään tämä keskustelu tähän lopu, vaan me jatketaan kehittämistä yhteistyössä maakuntavalmistelijoiden ja eri toimijoiden kanssa poikkihallinnollisesti. Kiitos paljon. Thank you.